Huhtikuun 10. päivänä 1873 syntyi Yliveskan Niemelän kylällä Kallion talossa poika. Kasteessa poika sai nimekseen Gustav Mikon poika. Keväällä 1886 Gustav sai kansakoulun päästötodistuksen. Gustavan täti Anttuuna patisteli poikaa Raaheen keskikouluun, jonne Gustavan tie sitten vei. Raahessa Kyösti oli 3 vuotta, josta siirtyi Oulun lyseoon. Kyösti suoritti 6 luokkaa lyseossa ja siirtyi sen jälkeen Nivalaan Anttuna tädin omistamaan Heikkilän tilan isännäksi. Kyösti suoritti asevelvollisuutensa kesäisin järjestetyissä reserviharjoituksissa. Joulukuun 9. päivänä 1904 avatuille valtiopäiville Kyösti Kallio saapui ensi kerran talonpoikaiskansan edustajana. Ansiokas toiminta kansan edustajana vei Kyösti Kallion myös ministeriksi ja moneen otteeseen myös pääministeriksi. Eduskunnan puhemiehenä Kyösti Kallio toimi kaikkiaan 15 valtiopäivillä. Eduskunnan jäsenenä Kyösti Kallio oli kaikilla valtiopäivillä yksikamarisen eduskunnan alusta presidentiksi valitsemiseen asti. Helmikuun 1937 vaaleissa Kyösti Kallio valittiin tasavallan presidentiksi. Kotiseutuneuvos Oiva Luhtasela, te olette tutkineet näitä asioita. Mikä teidän mielestänne presidentti Kyösti Kallion merkitys Kalajokilaaksolle ja koko Suomelle oli? Kallio oli valtakunnallinen politiikko, yleispolitiikko, ja silloin tämä alueellinen vaikutus jää vähäisemmäksi, koska kokonaisuutta pitää katsoa, ja se oli, tämä kokonaisuuden katsominen oli Kallion vahva tekijä, vahvuus. Ja toisaalta se perustui tähän Kalajokilaakson kulttuuriperintöön, tasapuolisuuteen, demokraattisuuteen. Ja tietenkin, jos ajatellaan konkreettisia asioita sitten Kalajokilaakson osalta, niin yksi tärkeä asia oli tämä poikittaisradan rakentaminen Ylivieska-Iisalmi. Hän oli silloin ministerinä vaikuttamassa siihen ratkaisevasti ja myöskin sen nopeaan toteuttamiseen. Ja se on vaikuttanut tietysti koko Jokilaakson talouselämään, mutta nimenomaan Ylivieskalle se oli selvä iso asia, koska siinä Ylivieskalta tuli risteysasema ja se taas johti moneen mutkaan ja ajan kuluessa siihen, että Ylivieskasta tuli kaupunki ja alueellinen keskus. Kallio tunnetaan yksi hänen ajamansa laki Lex Kalliona, torpparivapautuksen, minä sanoisin toinen vaihe. Ja se taas oli maataloudelle täällä iso tekijä, nimenomaan koska tämä on voimakas maatalousalue vieläkin. Ja tietenkin se oli tärkeää myös koko maalle. Sivistysjohtaja Kai Perttu, mikä Kyösti Kallion perinnössä sinua on puhutellut? Minusta ajatus siitä, että tämän suomalaisen yhteiskunnan pitäisi olla tasa-arvoinen yhteiskunta. Ja tuo Kyösti Kallion ajatus siitä tasa-arvoista yhteiskunnasta kiteytyy oikeastaan 2 eri päivämäärää, jolla ajallisesti on noin 20 vuotta eroa. Eli kun kansalaissota päättyi 1918, hän piti puheen, jossa hän totesi, asetti tavoitteen, että suomalainen yhteiskunta on rakennettava sellaiseksi, että ei ole punaisia eikä valkoisia, vaan on isänmaataan rakastavia kansalaisia. Tämän saman ajatuksen tavoitteen hän esitti myös, kun hän tuli valittua presidentiksi. Minusta tässä on sellainen suuri viisaus. No, tänä päivänä, jos minä ajattelen, että minkälainen on suomalainen yhteiskunta, niin meidän yhteiskuntamme on kyllä perustaltaan tasa-arvoinen, mutta kun me katsomme ympärillemme, niin me näemme, että ääripäät kuitenkin hyvinvoinnin taloudellisen ikään kuin tuloksen jakautumisen osalta ovat aika kaukana toisistaan. Siinä näen, että koulutuksella
ja sivistyksellä yleensäkin on aika iso rooli ja tehtävä olla tässä kohtaa lisäämässä tasa-arvoisuutta.